Voi ei. En halua, että menet vielä. Olit niin nuori, niin kaunis. Hyvästi, veli. Tässä valitettavasti todistimme juuri ikävän kohtauksen, kun yksi miehistömme jäsenistä ylitti sen kuuluisan rajan. Nyt kenttäpappi lukee Raamatun kohdan ja pitää sen jälkeen rukouksen. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 3 ja 19. Otsasi hiessä sinä syöt leipää, kunnes palaat maahan, sillä siitä sinut on otettu. Sillä tomua sinä olet ja tomuun sinä palaat. Sinä suurin, sinä korkein, sinä mahtavin, suuri luoja, Isä Herra, joka olet taivaassa. Siunaa meidän veljämme, jonka juuri menetimme. Siunaa kaikkia. Siunaa Peppua. Aamen. Pidämme vielä hiljaisen hetken. Onks minuutti mennyt? Paljon aikaa. Minuutti 41 on mennyt.